Tidessu. Mä? Tuomari on mun kuvakulma edessä. Joo. Hyvä Lotte! Lotte! Matalle tutsi. Seuraava ottelu. 3-1-7. Seuraava piirailla. Joo joo, Lotte menee! Hyvä! Hienoa! Yksi ottelu. 3-1-7. Hyvä! Päästä sen käden alta, Lotte. Käden alta yritä päästä. Noin. Hyvä. Kierrä. Hyvä. Hyvä, Lotte. Jalat kiinni ja rullaa. Lähtee, Lotte. Menee. Hyvä. Vielä kerta. Siitä rullaat, menee. Joo, mene. 2 vielä, Lotte. Ihan omalla tyylillä. Matalana, Lotte. Kierrä. Älä nouse liian pystyyn. Matalana. Kato, kun se jalka tulee ihan lähelle siihen. Just sieltä sivukautta. Sivukautta mennään. Hyvä, mun käsi hikoi. Hyvä, Lotte. Hyvä. 10 sekkaa, niin tauko. Älä anna pisteitä. Ottelu numero 319. Diana Koskina, Sania Tahnasaa. Otin sen sitten tämän jalan. Mutta kun se yrittää jotain ihan pöydä. Ainoa syytä, että voit enää häiritä, niin istu. No niin, Lotte täysiä. Jaksaa vielä. Olette hereillä. Matalana. Varo jalkoja. Se on niin paljon helpompaa huutaa täältä, niin mitä pitää tehdä, kun olisi itse tuolla. Nyt varo niitä jalkoja, kierrää! Ota käsi irti! Ilkka kiinni, nosta siitä nilkka. Hyvä! Hyvä! Kierrä, käsi pois! Käsi irti! Irrota käsi, Lotte! Aivan linkkari! No hyvä! Potki jalka irti! Hyvä! Hyvä, Lotte. Matolle 3-1.